Aliaid Benson Zone. Onneksi olkoon jatko sopparista. Kerros lyhyesti, että miten toi tryout-jakso meni? Kiitos paljon ja omasta mielestä meni tosi hyvin. On loukkaantumiset selätetty ja treeneissä on ollut motivaatio ja pelitkin mennyt yllättävän hyvin uudella pelipaikalla, missä ei nyt hetkeen pelannut, niin itse on ainakin tosi tyytyväinen. Pelasit kakkosdivarissa Tamussakin topparina jonkun verran ja nyt sut on nähnyt näissä tryout-jakson matseissa topparina. Miten sä koet ton puolustuspään pelipaikan itsellesi? Kyllä mä muistan, että mä oon niin kuin junnuaikoinakin siellä pelannut yllättävän paljon, niin on tää vähän niin kuin uusi paikka, kun ei siellä hetkeen pelannut, kun silloin kun tulin Tamuun pelaa kakkosta, niin silloin meni ihan ok, sitten mentiin sinne keskikentäpaikalle, mut kyllä mä koen, että toi topparikin on mulle se hyvä paikka olla. Miten se topparihomma tuossa nyt, kun ollaan viimeiset pelit pelattu kolmen linjalla, niin miltä se tuntuu? Se tuntuu oikeasti tosi hyvältä. Mä oon tosi yllättynyt, että se lähti toimiin niin kun meillä niin kun koko joukkueena tosi hyvin. Meillä niin kun oli Severinkaan ja Paavon kanssa niin kun tosi hyvä yhteistyö ja myöskin keskikenttien kanssa ja niiden wingbackien kanssa. Niin mun mielestä toi on niin kun tosi hyvä lähteä kokeilemaan jotain muutakin, joka voi toimia niin kun sitten, kun sarja alkaa. Teikäläiset tulee nyt tämän jatkosopparin myötä pisimpään yhtäjaksoisesti Tamu Edarissa pelannut pelaaja. Miltä se tuntuu? Totta kai se tuntuu hyvältä. Kyllä mä oon tykännyt tosi paljon olla Tamussa ja se on tuntunut niin kuin oikealta paikalta olla niin kuin siellä, koska koko joukkue, yhteistyö on todella hyvää, heitetään läppää, pidetään kivaa ja nautitaan myöskin siitä pelaamisesta. Sitten koko valmennusporukka, kannattajat totta kai, niin kuin ei ole tällä hetkellä mitään parempaa. No, onko jotain terveisiä lähettää Sinikaartille esimerkiksi ensi kesää ajatellen? Nähdään mahdollisimman paljon kakkosessa. Pidetään mahtava kausi. Me kuullaan varmasti heidän ääntä oikein raikuvasti ja nautitaan vaan.